Okei, jatketaan Tomb Raideria. Tällä hetkellä me ollaan kipeä. Me paetaan, tai no mennään hakee Zippiä ja Alisteria, kun ne on taas hankkiutunut vaikeuksiin. Enkä mä osaa puhua näköjään. Onks toi jotain? Ei. Mitä? Mä kuulin tärinää. Mä luulin, että se tuli semmonen boulderi vai? Miks ne kutsutaan? Se on ollut vähän epäreilua. Okei. Okay. Good time events. Wait. Sitä mä en oo tajunnut, että onks toi nyt se sama otus vai onks se nyt ihan eri henkilö. Ja miten mä saan ton? Eiks mun sinne pidä kiivetä? Kaadu. Kiitos. No älä nyt sentään kaadu. Lara. Mene sinne puolelle. Ai. Eiks mun pitänyt tulla tänne? Ei kai. Minne sit? Ah. Pitääks tuon murista tuolla? Koko ajan. Taas pimeyttä. Noni. Mitä tapahtuis? Noni. Kävi pikku ongelma. Se peli kaatus. Mikä tää tausta on? Ai. Aika siisti. Mä en ennen nähnytkään, no niin. Se johtuu aika varmasti tästä taas. Okei, minne se jätti, mutta mä en varmaan tallentanut. Tai siis en tietenkään tallentanut. Ah, tänne. Okei, kiva. Ystävällistä. Vanhemmat Tomb Raiderit ei ois antanut tämmöstä ylellisyyttä. Ois pitänyt varmaan aloittaa peli alusta. Eli, älä kaadu. Kiitos. Älä kaadu. Hyvä. Voi ei. Ai, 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 ai. Äänet on kovalla. Se mitä hoidellaan ennen kuin ehtii sekoilee. Miten sanois? Oh, hiljaa. Mitä? Voi ei, tuo on huono idea. Kuka mä ampuu? Eli näin. Mä oon hommannut sen sekretin jo, niin... Mitä? Oh. Oho, eeppinen musiikki. Et! Okei. Okay. Kuka mua ampuu? Täällä joku. Mitä ihmettä? Mitä tuo tapahtuu?
Täällä on kummituksia. Voi, en mä tarvi ne molemmat tietenkin tähän. Oi ihanaa. Se ei. Et oo tu... Lara. Mitäs mun oikeesti? Ah, tässä on toinen hyvä. Pyörähdetään. Älä vaan mene tuleen. Täytyy olla varovainen näissä tohuis. Oi ei. Vedä toikin sit tänne. Wow. Kamala. Yes. Tässä on ihan intensiivinen musiikki taustalla. Wow. Kyllä mä uskon, mä pääsen tästä yhdellä. Eli sit keskelle. Mikä väistö? Ei se osunut kertakaan. Okei, okay, granaatti. Aha. Siis tähän vaikka kuinka hyvä soundtrack täällä Englannissa. Siitä saat. Voi. Se juoksi suoraan sitä päin. Okei. Okay. Tänne. Apua. Ui. Mä luulin, että tippuu alasta kas. Siellä. Olis toi ennen tuolla ja mä en vaan nähnyt sitä. Ah. Nyt. Yes. Voi et. Kuka tosi on? Ai. Koira. Okei. Okay. Mä ihmettelen vähän omituisen näköinen. Okei. Okay. Odellaan toi. Apua! Oho. Noin. Lataa. Mistä ladataan? Näin. Se näkyy itestä, että täytyis jotenkin. Joku täällä. Granaatit hoitaa kaiken. Älä nyt. Oho. Okei. Okay. Mennään. Ah. Kuole! Hey, what's going on? Okay.
siellä on Ravonnut tulla sisään tuolta. Sen piti ottaa joku omituinen retti. Hey Lara, what's up? They didn't make off with your credit cards, did they? Is everything all right? Alistair? I'm fine. Just not my usual evening routine. Then let's go home. Joo, englanti päässyt läpi. Se oli paljon helpompi kuin mä muistin. Tai siis pienempään kaikki nyt on vähän vaikeampaa, mut... New outfit. Melkein kaikki noin. Noin. Rewardsit. Palkinnot. Mites ei kutsuta niitä enää secreteiksi, vaan kutsutaan niitä vaan palkinnoiksi. Kuten pelikin mukaan se on mukamas oikee. Joo. Okei, ei mennä vielä seuraavaan. Mikä se nyt onkaan? En mä oikein muista. Oliko se Nepali? Nepali? Onko seuraavaksi Nepali? Se on ihan kiva rata. Siinä on ne ainakin hyvät biisit. Mut joo. Kiitos kun katsotte ja ensi kerralla mennään sit varmaan Nepaliin. Joo, heippa!